Lähdetään tutustumaan tasaiseen ympyräliikkeeseen apinan ja liaanin avulla. Eli apina hyppää 2,5 metriä pitkään liaaniin kiinni. Hetken kuluttua apina alkaa kiertämään ympyrärataa kuvan mukaisesti. Eli apina roikkuisi tuossa liaanissa ja kiertäisi samalla tuota ympyrärataa. Ympyräradan halkaisija on 80 senttimetriä, apinan massa on 5,6 kilogrammaa ja apinan etäisyys lianin kiinnityskohdasta on 2,2 metriä. Piirrä ja nimeä apinaan kohdistuvat voimat. Mikä on apinan pyörimisnopeus, entä ratanopeus? Lähdetäänpä tätä ratkaisemaan. A-kohta. Oletetaan, että apina on tasaisessa ympyräliikkeessä. Apinaan kohdistuu paino ja liaanin jännitysvoima. Nuo voimat olisi jo merkitty tuonne, nuo voimavektorit, nimetään ne vielä. Eli iso G ja iso T. Liaanin jännitysvoiman vaakasuuntainen komponentti pitää tuon apinan ympyräradalla. Eli jaetaan tuo liaanin jännitysvoima komponentteihin vaakasuuntaiseen ja pystysuuntaiseen, Tx ja Ty. Eli tuo jännitysvoiman vaakasuuntainen komponentti aiheuttaa tuolle apinalle normaali kiihtyvyyden, joka on se kiihtyvyys, joka pitää tuon apinan tuossa ympyräradalla. Tässä olisi ylhäältä päin katsottuna tuo tilanne. Siihen on merkittynä nyt tuo ratanopeus V ja normaali kiihtyvyys AN. Ja tuo normaali kiihtyvyys aiheutuisi tuosta liaanin jännitysvoiman vaakasuuntaisesta komponentista. Eli sitten vielä lopuksi nimetään nämä kaikki voimat. T on liaanin jännitysvoima, Tx on tuon vaakasuuntainen komponentti, Ty pystysuuntainen komponentti, G on apinaan kohdistuva paino ja AN olisi tuo normaali kiihtyvyys. Ratkaisu B-kohtaan. Eli D on tuon ympyräradan halkaisija, L on tuon apinan etäisyys tuosta liaanin kiinnityskohdasta ja M on apinan massa. Tähän on merkitty tuo liaani ja tuo rata, ja huomataan, että tuohon muodostuisi tasakylkinen kolmio. Piirretään tuolle tasakylkiselle kolmiolle korkeusjana. Se puolittaa tuon kannan, eli meillä olisi tuossa suorakulmainen kolmio, mistä tiedämme tuon hypotenuusan L, ja tiedämme, mikä olisi tuo lyhyempi kateetti. Sehän olisi D per 2, eli se olisi sama asia kuin tuon ympyräradan säde. Ja ratkaistaan aluksi tuolta tuo kulma alfa. No, kosinin avulla saadaan, että kosini alfa on sama asia kuin D per 2 kertaa L. Sijoitetaan nuo mitat tuonne ja saadaan, että alfa on noin 79,52 astetta. Ja tästä lähdetään sitten jatkamaan. Eli tässä olisi nytten merkittynä apinaan vaikuttavat voimat ja tuon liaanin jännitysvoiman komponentit Tx ja Ty. Ja tuolla esiintyy tuo sama kulma alfa. Tuo muodostuisi tismalleen yhdenmuotoinen suorakulmainen kolmio. No, tehdään tässä nyt Newtonin toisen lain mukainen voimatarkastelu vaakasuunnassa ja pystysuunnassa. Eli voimien summa aiheuttaisi kappaleelle kiihtyvyyden A. No, vaakasuunnassa tuo vaikuttaisi pelkästään tuo Tx ja tuo aiheuttaisi apinalle tuon normaali kiihtyvyyden AN. No, toisaalta tuo Tx voitaisiin kirjoittaa kosinin avulla ja saataisiin, että tuon liaanin jännitysvoima kertaa kosini alfa on sama asia kuin massa kertaa ratanopeuden 4 jaettuna säteellä. Me tehdään sama tarkastelu pystysuunnassa. Eli voimien summa pystysuunnassa olisi 0. Tuo apinahan ei ole kiihtyvässä liikkeessä pystysuunnassa. Eli saadaan, että painon ja liaanin tukivoiman pystysuuntaisen komponentin summa olisi 0. Eli tuosta saadaan, että Ty on G, ja tuo Ty voitaisiin kirjoittaa sinin avulla. Eli T kertaa sini alfa on sama asia kuin Ty. Ja nyt tuosta saadaan tuolle liaanin jännitysvoimalle lauseke, mikä voidaan sijoittaa tuonne vasemmalle puolelle. Eli tässä on muutama erilainen tapa, miten tästä nyt jatkettaisiin, mutta idea on periaatteessa sama, että nyt voitaisiin ratkaista esimerkiksi tuo liaanin jännitysvoima, sijoittaa se tuonne, päästään siitä T:stä eroon. Ja huomataan, että tuonne tulisi nyt mg per sini alfa kertaa kosini alfa on sama asia kuin m kertaa v toiseen per r.
Massat supistuisivat pois, ja tuonne jäisi tommonen cosini alfa per sini alfa, ja nyt on tärkeää huomata, että tangentti alfahan olisi sama asia kuin sini alfa per cosini alfa, eli tuossa olisi itse asiassa tangentti alfa potenssiin -1, mutta sitä ei nyt tarvitse kirjoittaa enää siihen muotoon, jos ei ole tuollainen trigonometristen funktioiden pyörittely niin tuttua. Ja tuosta kun otetaan neliöjuuri, hylätään miinusmerkkinen vaihtoehto, sijoitetaan nuo tunnetut suureet tuonne, niin saadaan ratanopeudeksi noin 0,85 metriä per sekunti, eli 85 senttimetriä per sekunti. Ja vielä pitäisi laskea sitten, että mikä on tuon apinan pyörimisnopeus. No, mehän tiedämme, että ratanopeus liittyy kulmanopeuteen sillä tavalla, että ratanopeus on sama asia kuin kulmanopeus kertaa säde. Toisaalta kulmanopeus on sama asia kuin 2π kertaa pyörimisnopeus. Ja tuosta saataisiin, että ratanopeus on sama asia kuin 2π kertaa pyörimisnopeus kertaa säde. Tuosta saadaan ratkaistua pyörimisnopeus, että se olisi sama asia kuin ratanopeus jaettuna 2πr. Sijoitetaan nuo tunnetut suureet tuonne ja saadaan, että tuo pyörimisnopeus olisi noin 0,34 kierrosta per sekunti. Eli tässä olisi nyt tällainen esimerkki tehtävä tasaisesta ympyräliikkeestä.